Jumalan nainen näyttelykokonaisuus sai alkunsa oikeastaan viime vuonna, aika tarkalleen vuosi sitten keväällä, jolloin mä näin, voisiko sanoa näyn, jossa Mother Mary tuli sinne kankaalle. Ja siitä oikeastaan sit lähti tämä kokonaisuus ja teossarja, joka nyt omaa 13 työtä. Siitä sen jälkeen syntyi semmoinen Venuksen syntymä, iso työ, joka ei ole tässä kokonaisuudessa nyt enää mukana. Ja tämän vuoden helmikuussa, tammi-helmikuussa, niin mä sain erittäin voimakkaan tämmöisen sisäisen kutsun, että nyt mun on maalattava nämä loput kymmenkunta jumaluuden kuvia, osia. Kymmenkunta työtä. Ja Jumala on nainen, on oikeastaan tosi, tosi pitkäaikaisen sisäisen prosessin ulkoinen ilmentymä. Ja nyt mä ajattelen, että nämä kuvat on sillä tavalla henkilökohtaisia, että ne on mun sielun osien kuvia. Ja se pyhä feminiini, mikä on näissä teoksissa tavallaan se oleellinen voima ja substanssi, niin se on se voima, mitä mä ajattelen, mikä meissä kaikissa on sen pyhän maskuliinin kanssa. Ja tämä pyhä feminiini on, me eletään nyt tällä hetkellä sellaista maailman tilannetta, että tämä pyhä feminiini ja ylipäätään feminiini voima on noussut ja nousemassa erittäin radikaalisti ja voimakkaasti tämän maskuliinin rinnalle. Mä ajattelen, että me ollaan eletty 2000 ylikin vuotta tämän patriarkaalisen maailman haavoittuneen maskuliinin vallan alla. Ja se on johtanut meitä tosi voimakkaasti kaikkeen siihen, mitä me ollaan koettu, kaikkeen siihen kärsimykseen ja yksinäisyyteen ja kilpailuun ja alistamiseen ja sortoon ja väkivaltaan ja erillisyyteen ja kaikki se haavoittunut maskuliini, mitä me sekä henkilökohtaisella että kollektiivisella tasolla ollaan koettu viimeisten tuhansien vuosien aikana, on nyt tullut siihen pisteeseen, että sen on pakko parantua tai me ei voida jatkaa koko planeetalla tätä eloa. Ja tämä pyhä feminiini voima, se voima, mikä meissä jokaisessa on myös sisällä, niin se on se avain ja se parantaja. Ja se on jo kautta kulttuurien niin kulkee myyteissä mukana, että se pyhä feminiini on ollut se, joka on parantanut sen maskuliinihaavan. Ja mä ajattelen, että tämän feminiinivoiman niin kuin sille tilan antaminen ja ajan antaminen ja sen tavallaan pyhän niin kuin arvostuksen ja kunnioituksen luominen on tämän näyttelyn ydin. Jotta nämä kaksi energialaatua voi olla tasapainossa, niin tälle pyhän niin kuin feminiinille pitää antaa ensin se tila ja mahdollisuus tulla ja parantaa meidät. Ja ainoastaan oikeastaan sen pehmeyden ja rakkaudellisuuden ja yhdistymisen ja lempeyden ja sen valtavan luovan älyn ja viisauden kautta me voidaan eheytyä ja niin henkilökohtaisesti parantua niistä haavoista ja siitä asenteesta, niistä tavallaan erillisyyteen johtaneista malleista yhteyteen sinne kehoon ja yhteyteen itseemme kanssa ja toistemme kanssa ja yhteyteen eritoten luonnon kanssa. Tämän näyttelyn teokset kuvaa feminiinin erilaisia puolia ja osia. Myös niitä, jotka kulttuuri ja yhteiskunta ja me itse ollaan niin kuin työnnetty kautta vuosikymmenien, satoja ja tuhansien niin sivuun, ja joita ei ole arvostettu, päinvastoin ne on niin kuin laitettu todellakin sinne piiloon. Ne on koettu häpeällisiksi ja vaarallisiksi ja uhkaaviksi. Ja oli sitten kyse niin kuin seksuaalisuudesta, feminiinisestä seksuaalisuudesta,
tai erottisuudesta tai kuolemasta, syntymästä, viisaudesta, rauhasta, niin niitä on enemmän vähemmän pyritty piilottamaan. Ja koen hyvin voimakkaasti, että meidän pitää ottaa nämä kaikki osat takaisin kotiin ennen kuin tämä feminiini on niin kuin ehyt ja kokonainen. Ja vasta kun nämä osat on niin kuin kotona ja ne hyväksytään sellaisena, eli toisin sanoen hyväksytään itseemme kaikki puolet ja ylipäätään tiedostetaan ne, niin se vaatii niiden esille tuloa ja näkemistä. Ja kun sitten kun se tapahtuu, ja jonain päivänä se tapahtuu myös kollektiivisella tasolla, niin siinä ollaan jo aika, uskon, että aika tosi hyvällä niin kuin tiellä kohti sitä tasapainoa ja harmoniaa, jossa sekä pyhä maskuliini että pyhä feminiini voima ja nämä kaksi energialaatua meidän sisällä niin voi täydentää toisiaan ja toimia harmoniassa ja tasapainossa ja todella syvässä luovuudessa ja siitä käsin, siitä sydämestä käsin. Ja siksi Jumala on nainen, ei niin, että mies tai maskuliini voima ei olisi jumaluutta tai jumaluuden osaa. Mä ajattelen, että kaikki elollinen on osa jumaluutta, mutta tällä hetkellä ja tällä teossarjalla haluan korostaa ja antaa sen tilan nimenomaan sille feminiinille, jotta se pääsee sieltä sisältään meni nousemaan ja tuomaan aivan uudenlaisen tavan, pehmeyden ja lempeyden ja rakkaudellisen tavan olla ja katsoa maailmaa ja toimia siinä.